Niin. Ja tässä videossa olisi nyt tarkoitus vähän perehtyä näihin supparivehkeisiin. Olisi tarkoitus tosta noin toi refleksiputki leikata varmaankin pois. Sitten siihen sellainen peitelevy, niin se tulee niinku suljettu kotelo sitten. Ja sitten ehkä asennetaan tällä Temu Kiinanlaatu kumilippa tonne etupuskurin alla. Se on sellaista. Niin, aloitellaan sillä, että otetaan tuolta konehuoneesta virtapiuha pois. Elikkä konepelli tuolta auki. No, mä en tiedä näettekö te yhtään mitään. Mä laitan tähän valoa vähän, niin tosiaan tossa on tollanen tollanen. Se on muistaakseni 10 millinen ja se olisi tarkoitus ottaa tosta pois, ettei kuule virta sitten tuolla noin kun suppareita ottaa irti. Joo, se oli näköjäänkin 13 millinen, niin tosta tosiaan kun saa vaan avaimen tohon noin, niin sitten on. Perkele, tätä yhdellä kädellä onnistuu. Sitten tästä en näe mitään, kun mulla on tässä käsi eessä, mutta sieltä lähtee se. Sitten sen voi ottaa sieltä pois ja pistetään se sillain, että se ei osa tohon mihinkään. Ja seuraavaksi voidaankin siirtyä sitten noiden suppareiden irrotukseen. Täältähän meiltä löytyy sopiva työkalu siihen. Mennään sitten vaan asentaa. Joo, mä en nyt tiedä miten tästä pystyy näyttämään, mutta tästä tosiaan otetaan, tää on muistaakseni T25, niin sitten tosta noin kaikki ruuvit irti ja tosta samalla lailla, niin palaillaan asiaan sitten kun ne on irti. Otan nyt kaikki ruuvit irti, mutta se meinaa vähän vastustella, niin otetaan tollaan noin ja sitten se lähtee siitä kätevästi irti. Täältä on eka suppari irti. Voidaan vähän katsoa missä kunnossa se on. Tää on tällainen joku JBL elementti. Varmaankin jostain aktiivisupista tai jotain. En oo ihan varma. Seuraavaksi irrotellaan vielä toi. No niin, nyt sieltä on molemmat elementit irti. Kotelo tosiaan näyttää tältä. Juu. Tää on tosiaan tällainen näin. Ja siellä on elementit. Tässä on tää ground zero. Tää on hyvässä kunnossa kyllä ja tää soi tosi hyvin. Nääkin kestää hyvin 1400 wattia, vaikka tääkin on tehty vain 300. Ei siinä. Seuraavaksi aloitetaan sillä, että sahataan toi pätkä tosta, mikä sojottaa ne pois. Sitten me katsotaan, kuulostaako se hyvältä. Jos se kuulostaa hyvältä, niin sitten mä annan sen olla. Sitten jos se kuulostaa huonolta, niin sitten mä teen sillä lailla, että mä sahaan siihen sellaisen peitelelevyn sitten. Palaillaan sitten, kun ollaan tää saatu sahattu. No niin, nyt se on toi portti sahattu lyhkäiseksi. Se on tollain ruman näköinen nyt, kun siinä ei mitään maalia tai mitään. Mutta mä uskoisin, että sillä ei ole mitään väliä, kun vahvistin tulee kuitenkin kotelo tulee kuitenkin niinku toistepäin, eli kajarit ton matkustamon puolelle, niin koitetaan miltä tää kuulostaa nyt tällä lyhennetyllä portilla. Jos se kuulostaa ihan surkealta, niin sitten me tehdään tuohon peitelevy ja tehdään tästä sulettu kotelo. No niin, nyt siellä on toi ground zeron suppari johdattu ja kiinni ja seuraavaksi pistetään tää JBL kiinni ja sitten käännetään tää kotelo toistepäin ja sitten ei muuta kuin rock and roll. No niin, nyt siellä on molemmat supparit kiinni ja seuraavaksi tosiaan tää supparikotelon kääntää. Se menee niin kuin näin. No niin, nyt sieltä on supparikotelo käännetty. Piuhat on vedelty vähän siistiimmin ja niin mä keksin, että se kotelo ei liikkus, niin mä otan tästä kulmaraudasta vähän
tätä kulmarautaa vähän muotoilin. Sitten ehkä laitan tän vanerin tähän näin. Sitten kun tämähän on tällaista kans jotain vaneria tai levyä täällä näin. Sitten pistän ruuvit siitä läpi ja sitten ei ainakaan liiku. Niin palellaan sitten kun ollaan saatu toi ruuvattua kiinni ja sitten kokeillaan vähän miten se soi. No niin, nyt siellä on toi paikallaan. Sinne pisti 5 ruuvia. Sitten toistepäin tää vaneri, että siinä on toi musta puoli ylöspäin. Pitää näitä johtoja varmaan vielä vähän laitella paremmin jossakin kohtiin ja sillä laita, mutta tarkentaisiko tänne sitten. Niin nyt voidaan koittaa miten tää soi. Joo, tosiaan nyt on vähän soiteltu tätä näin, niin se oli ihan okon kuulonen. Siitä kyllä aika paljon passoa lähti. Että varmaankin me tehdään nyt tähän sillä lailla, että tehdään tästä sulettu kotelo. Niin katsotaan, mä pyörittelen vähän tossa ideoita ja katsotaan, että mitä me ton kanssa tehdään. Että katson tosta jotain välineitä, millä voitais saada se tehtyä se peitelevy mahdollisesti sinne. Niin joo. Pikkasen tuollaisella peltisaksilla nypittyy noin, mutta se on melkoinen homma, niin siirrytään sitten tällaisella hiemokoneella sitten tekemään. Palaillaan sitten taas asiaan, kun on hinkkailtu. Mä leikkelin vaan tällaisen palasen ja se olisi tarkoitus pistää tuohon portin päälle, niin hiotaan tätä pikkasen ja ehkä vähän kiestä siivoillaan ja sitten jatketaan taas. Niin, nyt siellä on tollanen viritys. Katsotaan mitä tästä tulee. Mä en taas kyllä ihan yhtään tiedä, että miltä se kuulostaa, mutta kokeillaan. Elikkä sitten pistetään tosta toi virtapiuha tonne, ui saatana, paikalleen. Se vähän lui kipinää näköjään. Sitten voidaan kiristellä toi ruuvi tohon noin. Ei kun mutteri, mitähän mä nyt taas sekoin. Sitten se tonne noin. Sitten ihan ton lenkkiä vaimella kiristellään. No, nyt se on kireellä. Sitten tää on toi akkukotalokin paikallaan. Sitten voidaan vähän testailla miten tää soi. Nyt sieltä on kaikki siivottu ja laiteltu ja vähän supparia säädelty, niin se kuulostaa jotakuinkin hyvältä. Sitä pitää vähän vielä säätää, mutta mä lopullisesti säädettiin sitten kun vaihan tähän etupään kajarit kanssa. Siitäkin saattaa tulla jotakin videota. Mutta nyt olisi tämä näin aiheena laittaa tonne puskuriin ja siinä tuli tällaisia itseporautuja mukana, niin näillä me se sinne tyrkätään ja sillä lailla niin katsotaan, mallaillaan sitä eka tohon paikalle ja katsotaan miltä se näyttää. Mä kuvaan sitten sen. Siinähän se on paikoillaan. Ei se mikään parhaimman näköinen oo, mutta ei se siltikään mitenkään huonon näköinen. Sillain oo. Vähän se on tollain paska. Mutta kun se vähän tuo tollaista tuninki-ilmettä tohon keulaan, että pitää vielä vaan leikata noin loppupätkät siistin näköiseksi, niin sit se alkaisi olla valmis tältä erää. Toltahan se näyttäisi nyt sitten valmiina. Se on vähän tollain jonnetuuningi, mutta tuo vähän ilmettä ja sitä auto keulaa ja sillä lailla, että mä nyt todennäköisesti muutenkin on tän auton vikaomistaja, niin ei se nyt niin väliä, että minkä näköinen se on ja pääsee vähän tällaisen auton testailemaan sitten näitä kaikkia hienoja virityksiä, mutta joo, voidaan itse asiassa katsoa vielä minkä näköinen se on nyt konttitilaltaan tuo auto. Tää on vielä vähän tollasia, nyt se on tosiaan tän näköinen kontista ja sinnehän mahtuu
tavarat oikein hyvin. Ja se on tosiaan täältä ruuvattuna kiinni tonne noin ja johdot menee tosta noin ja se on ihan ok näköinen se. Toi vahvistin varmaan pitäisi kääntää. Ei vaan työkaluja täällä millä sitä tehdä ja sillä lailla, mutta joo. Kiitos jos jaksoit katsoa videon loppuun, niin palataan taas sitten seuraavan videon merkeissä. Moro!